lupasin tässä tehdä tänä viikentinä tämän tämmöisen kysymys-vastausvideon ja katsotaan nyt sitten millaisia kysymyksiä täällä on, että ne mihin mä oon vastannut, niihin mä en vastaa ja joitakin mä hyppään yli, koska tässä on nyt niin paljon niitä, ettei tässä tule mitään liian pitkäveteistä ja täytyy pistää taas moneen osaan tätä videota, mutta katsotaan nyt tästä sitten, että mihinkä näissä voisi vastata, niin onko klapsooda vähän niin kuin vissyvesi? No siihenkin mä oon kyllä vastannut, mutta sanotaan nyt vielä kerran, että se on melkein samaa kuin vissyvesi. Hiilihapotettua vettä. Ootko koskaan käynyt Hesburgerissa? En ole käynyt, kun viimeksi 81 olin Suomessa, niin semmosia ei ollut siellä. Siellä ei ollut mitään muuta kuin nakkikioskeja siihen aikaan. Ja mitkä oli kyllä ihan hyviä, että mä tykkäsin niistä ainakin. Mutta tiedätkö Aulu 771? Tiedän ainoastaan noitten videoiden perusteella, että en mä muuten tunne sitä. Videoita kyllä seuraan, että mikä on elämän tarkoitus? No se on, elämän tarkoitus on syödä roskaruokaa ja juoda klapsoodaa. Siinähän se. Oletko joutunut tekemisiin asbestin kanssa, esimerkiksi kun purat noissa saneerauskohteissa? No kyllähän siellä jossain vanhemmissa taloissa on niitä ollut tuolla putkien ympärillä, mutta ei mun ole tarvinnut niin koskea, enkä saiskaan koskea, ei mulla ole lupa niihin mitään. Eikä se ole vaarallista asbesti, jos ei siihen koske, niin. Mutta eihän sitä enää ole käytetty pitkiin aikoihin. Noin palautuspullojärjestelmät, niihinkin mä oon vastannut, että täällä ei ole panttia missään pulloissa eikä tölkeissä. Ja siellä on videoita, mistä selviää, miten toi jätehuolto ja lajittelu, kaikki kierrätys toimii. Katsokaa niitä. Onko sinulla sisaruksia Kanadassa tai Suomessa? Yksi veljoni asuu täällä Kanadassa. Suomessa ei ole ketään. Tuohon mä olen vastannut. Ja tällä alueella on paljon suomalaisia, niin kuin Thunder Bayssä, Sudburyssä ja Torontossa ja Vancouverissa. Ja mikäs täällä on sitten? Ja onko Kanadassa ylipäätänsä turvapaikanhakijoita, esimerkiksi somaleita? No somaleita täällä ei varmaan paljon ole, mutta ne turvapaikanhakijoita, niitä tulee enempi tuolta Aasian puolelta, että niillä on joku määrä, mitä ne aina vuodessa ottavat niitä. Että tällä alueella ei kyllä niitä ole, koska ne yleensä keskittyy sitten noihin isoihin kaupunkeihin, että ei tämmöisiin pikkukyliin täällä pohjoisessa. Miten Yhdysvallat ja Kanada eroaa toisistaan? Onko Kanadassa esimerkiksi toimiva julkinen terveydenhuolto? Terveydenhuolto täällä on paljon samanlainen kuin Suomessa, että kaikki tulee verorahoista, että vaikka kävisi lääkärissä 5 päivää viikossa joka päivä, niin ei siitä tule minkäännäköisiä noita laskuja, ei tule niin kuin itselle, että eikä poliklinikka maksuja, eikä mitään semmoisia, että mikään ei maksa, ei leikkaukset eikä mitkään, että eikä sairaalassa olo, eikä mikään semmoinen, niin kaikki on, tulee niin kuin governmentti maksaa verorahoista. Että siinä mielessä se on aika sama vissiin kuin Suomessa. Että Amerikassahan on sitten vähän eri, koska siellä on yksityinen se, että siellä täytyy olla vakuutukset. Että mikä nyt suurimmalla osalla amerikkalaisia on vakuutukset, että ei niillä mitään probleemia ole siinä. Ja jos ei ole, niin sielläkin on sitten se ilmanen Medicaid, vai mikä se on. Että mutta sitten ei pääse yksityisiin, jos no, semmoiset, kenellä ei ole vakuutusta. Osaatko yhtään sanoa monta pikaruokalaa täällä? En osaa sanoa, niitä on joka nurkassa jonkunnäköistä grilliä ja paikkaa. Ja sitten on tietysti kaikki ravintolat sen päälle vielä ja muut. Että ei täällä vaan pelkästään noita pikaruokapaikkoja, että onhan täällä kaiken näköisiä ravintoloita ja muita niin kuin muuallakin on. Että kebab-paikkoja, mitä ne on? Kebab, pizzeria. Pizzapaikkoja täällä on joka nurkassa sen takia, kun täällä on paljon italialaisia, vissiin 10 000, 12 000 ainakin italialaiset, jos ei enempi. Mutta tuota kebappia mä en oikeastaan missään nähnyt. Et se taitaa olla enemmän semmoinen kreikkalaisten tai turkkilaisten joku. Ja niitä, kun ei ole sen maan kansallisuuksia täällä ei ole tällä alueella, niin ei ole noita paikkojakaan. Ei ainakaan mun tietääkseni, voihan niitä olla, mistä jostain saada. Että kumpi on parempi, se paikka, mistä saa negeripurkereita vai KFC? No, ne on kaikki ihan
molemmat on eri paikkoja, toinen on hampurilaispaikka ja toinen on toi kanapaikka, että ei niitä oikein voi verrata. Veloitatko työsi yleensä tuntien vai urakan mukaan? Molempia, riippuu millainen sopimus tehdään. Joskus tuntityönä, joskus urakan mukaan, että mitähän täällä rakennusmiehet veloittavat työstään per tunti. Sitä mä en osaa sanoa, kun monet on unionissa ja täällä on eri palkat, että eri komppaniat maksaa eri palkkoja, ainoastaan unionin noi miehet saa kaikki saman palkanen. Mutta jos sitten, kun jotka ei ole unionissa, niin sitten tekee yksinään, niin sitten se voi hinnoitella ihan mitä tykkää. Että. Ja toiset komppaniat maksavat sitten, mitä ne maksaa, että ei mitään semmoista, niin kuin, mitä ei ole pakko maksaa kaikille se sama. Että. Monet komppaniat maksaa just sen mukaan, mitä osaa tehdä ja kuinka paljon on kokemusta ja sitä enempi sit saa palkkaa, että ei se ole, että kaikki vaan saa samaa, niin kuin kommunistihommaa vähän, että niin se on aina ollut täällä. Oletko matkustellut muualla Kanadassa ja Amerikassa, tai Amerikassa? Ja Kanadassa mä oon ajanut läpi tonne länsirannikolle Vancouveriin ja käynyt Torontossa ja Ottawassa ja Niagara Fallsilla ja Etelä-Ontariossa montakin kertaa. Amerikassa mä en ole paljon muualla ollut kuin tuossa Michiganin osavaltiossa, että se on melkein jäänyt siihen. Eikö ihmiset aja siellä dieselautoilla, kun aina tuntuu huoltoasemin tauluissa näkyvän hinta vain bensiinille? Täällä ei dieselautoja oikein paljon ole ollut eikä ole tänä päivänäkään. Et muutama vuosi sitten ei vielä tahtonut dieseliäkään saada mistään huoltoasemit muuta kuin noista tuommoisista missä rekat noi, niin kuin tankkaavat, että niissä oli dieseliä saatavilla, mutta muilla asemilla ei ollut, että tavallisilla. Nyt sitä rupeaa jo pikkusen olemaan, että monet asemat myy jo dieseliä, mutta dieselautoja täällä ei oikeastaan ole. Että ne on hyvin, ei ole koskaan ollut suosittuja täällä. Ehkä sen takia, kun täällä on bensa ollut aina niin halpaa, että ja diesel on tänäkin päivänä, se on pari senttiä kalliimpaa täällä kuin on tuo tavallinen bensa. Että ei siitä olisi oikein mitään hyötyä. Että. Mitäs täällä on sitten? Teetkö koskaan videota, jossa puhut vain englantia? Mä aloin nämä videot tekemään, niin mä tarkoituksella rupesin tekemään ne suomeksi enkä englanniksi. Että mä oon siinä linjassa, mä oon sitten pysynyt, että en mä oikein näe, että mitä siitä olisi hyötyä, että niitä rupeaa englanniksi tekemään, kun ne on suomeksi aloittanut. Käytkö monasti Suomessa vuodessa? No, 81 kävin viimeksi ja sen jälkeen en ole käynyt, niin ei se nyt kovin usein ole. Milloin viimeksi joit kokista? No, ehkä 25 vuotta sitten. Mikä on sun lempipikaruokala? No, se on Harvey's tossa. Kumpi, Calgary Flames tai Edmonton Oilers? Mä en seuraa kumpaakaan noista, että enkä seuraa tuota hakia ollenkaan, että mulla on ihan sama kuka siellä pelaa. Mutta ennen mulla oli kyllä toi Edmonton, oli kun siellä pelasi Kurri ja Tikkanen, mä seurasin niitä aina jonkun verran silloin niissä viimeisissä otteluissa, että mitäs täällä on sitten? Tuommoisiin liian henkilökohtaisiin kaikkiin kysymyksiin mä en vastaa. On sosiaaliturva, työttömyyskorvauksia, lapsilisiä, no ainakin lapsilisät ja tommoset kaikki on samanlaiset kuin Suomessa. Ja työttömyyskorvauksia, että jos joutuu pyössään niin kuin potkut tuolta työpaikalta, tai ei potkut, mutta jos niin kuin, silloin ei saa, jos saa potkut, niin ei saa tuota työttömyyskorvausta, mutta jos niin kuin pannaan pois sillä tavalla ilman niin kuin syytä, että vähennetään ihmisiä tai jotain ei ole töitä, niin sitten pääsee semmoiseen työttömyyskorvaukseen, että sitä maksetaan vuosi. Ja sitten jos ei siinä vuoden aikana löydä uutta työpaikkaa, niin sitten se katkee siihen ja sitten täytyy mennä semmoiseen welfare-systeemiin, että mikä on semmoinen sosiaaliavustus, että se pienenee sitten, että se on aika pieni, että mitä siitä saa. Ja siinäkin sit pitää koko ajan hakea sit aktiivisesti töitä, että jos ei hae, niin sitten sekin katkaistaan. Et ei täällä voi silleen vuosikausia olla minkään työttömyyskorvauksen varassa, että ei täällä elätetä semmoisia, jotka ei ota töitä, että vaikka olisi sitten mitä työtä, että ei tarvi olla omaa alaa, mutta on pakko ottaa jotain töitä, jos on saatavilla, tai sitten ei tule mitään rahaa. Et pummeja täällä ei oikein elätetä.
noista Dr. Pepperistä mä en tiedä, kun en ole ikinä maistanutkaan. Onko lapsiesi äiti suomalainen? On ihan suomalainen. Muuttanut tänne Suomesta. Onko kotonasi ollut koskaan lemmikkieläimiä? No ainakin kissoja on ollut joskus meillä ja yksi hullu koirakin, joka puri kaikkia. Hyvä, että pääsi siitäkin eroon. Mä en ole mikään lemmikkieläinten ystävä, enkä kyllä ottaisi mitään.